Vedenvartija on siis elokuva, joka perustuu Emmi Itärannan kirjaan Teemestrin kirja. Ja nyt siitä on tullut hieno elokuva. Vedenvartija kertoo meidän maailmasta tulevaisuudessa, jossa jäätiköt on sulanut ja makeasta vedestä on pulaa. Ja meidän maailmaa hallitsee myöskin semmoinen sotilashallinto, joka hallitsee siis sitä vettä. Herra Taro on tullut tänne ratkomaan vesipulaa. Hän halusi ehdottomasti osallistua teeseremoniaan. Virallinen pesti taitaa olla vedenjakelun oppimointi. Ja varmistaa, että kaikki saa osuutensa. Tämmöistä elokuvaa ei Suomessa ole aikaisemmin tehty, tämmöistä suuren luokan skifi-elokuvaa, ja sille on paljon kysyntää. Ympäristökatastrofeihin liittyvät keskustelun avaukset on ajankohtaisia ja tärkeitä. Vaikka tämä elokuva kertoo dystopisesta maailmasta, niin tämän perimmäinen tarkoitus on silti luoda toivoa. Tervetuloa nauttimaan upeasta suomalaisesta ainutlaatuisesta skifi-elokuvasta.